Jahas, kuulkaas, kakkoskanavalla tapahtuu taas. Tää videomaratoni ei oikein ollutkaan mun heiniä nyt marraskuussa, mutta hei, yrittänyt tää ei laiteta. Hyvä yritys kuitenkin. Tänään mä oon kuskanut tällä S-Mersulla vähän tavaraa. Mä en tiedä, että onko tää auto tähän suunniteltu, mutta täällä on kaikennäköistä kontissa. On moottoria, mitä ihmettä, onko siellä BC-runkoakin ja jonkinlainen taka-akselikin täältä löytyy. Se ei pyörrykään sillä kivasti, toi pyörii. Nää kaikki noidat pitäisi heittää tuohon halliin sisälle ja sit voitais vähän katsoa, että mitä kaikkea täältä kontista sitten löytyykään. Ja vähän ihmetellään, että Juhis, onko sulla nyt vähän liikaa näitä projekteja. Mä nappaan nämä kaikki kammat tästä sisälle ja palataan ihan pidemmittä puheet asiaan. Ja eipä sinä kauan nokka tuhissu. Tässä on kaikennäköistä hienoa ja mahtavaa tilpehööriä. Kuulette äänestäkin kuinka innoissani mä olen, koska näistä komponenteista saadaan rakennettua vaikka ja kuulkaas mitä. Joka tapauksessa tällä videolla ei aleta PSE:tä rassaamaan, mutta fun fact. Koko mun YouTube-historian aikana eniten on kyselty, että myytkö BSE:n. PV:tä sekä mankeja on kyselty kans tosi paljon, mutta ehdottomasti eniten. Mulla on tullut jopa kymmeniä sähköposteja aiheesta, että myykkö BSE minicrossia. Eli toi on semmonen projekti tavallaan, mikä alkoi aikanaan ulkovarastossa. Eli ostin ton muistaakseni 60 ton rungon ja no, ei se ollutkaan ihan niin hyvä, mitä mä ajattelin. Ja se oli semmonen aika lailla oppikoulu näiden rakentamisen maailmaan. Et aika paljon mä siihen on kaikkea tehnyt. Et mä oon muun muassa hitsaillut sinne runkoa vähän vahvemmaksi ja muuta. Mutta toi pyörä on opettanut aika paljon, vaikka se on ollut aina iso kasa vaan romua. Viimeksi kun toi BC on YouTubessa nähty, niin se on ollut driftrike. Ja tuolla on itse asiassa vielä se vanha perä ja sitten tommoset kartingauton renkaat. Eli siinä on kartingauton taka-akseli. Ja toi on aika sillä lailla hätäisesti tehty. Se on aivan vino, kiero joka suuntaan ja sitä rataa. Eli ei kovinkaan optimaalinen tällaiseen touhuun. Idea oli, että joulukuussa tulee pääkanavalle semmoista vähän joulukalenterityylistä sarjaa. Mä vielä en uskalla paljastaa enempää, mutta yksi sen sarjan päätähdistä olisi BSE, koska tätä on niin paljon kyselty, ja kun talvi kolkuttelee tällä hetkellä jo ovella, niin täytyyhän sitä driftrike olla. No, jos te kysytte, että mistä tää taka-akseli härpäke on, tai mitä tää niinku nää osat tässä ylipäätään on, niin mulla on ollut semmonen yksi salainen projekti tossa vuosi pari takaperin, mikä ei sitten ikinä oikein päätynytkään tänne YouTubeen. Siinä on selkeät moottorin kiinnikkeet, tähän on pitänyt moottori tulla. Tästä on pitänyt tulla vähän niinku kartingauto, mutta se on vähän niinku jäänyt. Eli siinä oli ihan iskareille kiinnikkeet ja kaikki, mutta toi ei vaan niinku oikein toiminut. Mut tässä on ihan hyvää metalliosaa, näitä pystyy käyttämään varmasti. Tänne mä oon tehnyt tämmöiset kiinnikkeet näille laakeripesille, ne on ihan vaan tommosta, ja tässä on ihan vaan metrinpätkä 20 millin täyttää akselia. Takarataskin on valmiina, se on tyylikkästi hitsattu tonne kiinni, mutta sitten tää jarru esimerkiksi, niin ei ole mitenkään kauheen tyylikäs ratkaisu. Tosta mä saan hyviä osia, ja silloin kun mä oon ton hommannut samaan settiin, hommasin tällaiset traktorirenkaat, tai näin nyt ihan oikeasti traktorista, mutta tämmöiset kuustuumaiset puutarhatraktorirenkaat, niin nää olisi driftroikkiin varmaan paremmat kuin hyvä. Noilla renkaalla saisi varmaan aika hyvin pitoja, jos lähtee vähän linttaaleen tai sellainen sopivasti, että sen täytyy mennä ladissa, mutta se ei saa jäädä jumiin paikalleen. Tuossa on BSE:n etupyörä. Täällä jossakin tässä on BSE:n etujarru. Eli osa on vielä tallella aika paljon, mutta esimerkiksi T-palo on hukassa, tanko on hukassa. Kaikennäköistä pitäisi keksiä, eikä ole mitään tietoa, mikä moottori tuohon tulisi. Tässä on yksi moottorivaihtoehto. Se näyttää aika loogiselta, että tämä menisi tonne, mutta todennäköisesti ei mene. Tämä on sitten mun keltaisesta minimönkkäristä, mikä on. Mä en edes tiedä, missä se tällä hetkellä on, mutta minä väppäsin sen 125 koneen, niin toi on siitä alkuperäinen automaattinen mylly. Olisiko toi peräti 70cc, mä luulisin. Voisi toimia driftraikissa, mutta sitten toisaalta se 125 YX olisi kans aika vekkuli vehje tähän. PSE on siis olemassa, se on se pääsyy, minkä takia tämän lyhyen videon tänne kakkoskanavalle tein. Eli siitä on tulossa joulukuussa driftraikkirakenteluprojektia. Eli mulla on tulossa tänne vieraileva tähti, mä en paljasta sitä vielä enempää, mutta hänen kanssaan aletaan sitten rakentaa. Tai no ehkä voi olla, että mä kerkeen rakentaa sen siihen mennessä, mutta hänen kanssaan sitten kuvaillaan ja väsätään tätäkin projektia. Mä en paljasta siitä sen enempää, mutta joka tapauksessa joulukuussa tapahtuu tuo pääkanavalla ihan siistejä juttuja. Tosta moottorista en uskalla oikein enempää hiiskua, mutta sen verran voin sanoa, että jos jollain on ylimääräiset ostoskärryt, mitä ei ole varastettu mistään, vaan ne on jostain ostettu joskus, niin mä voisin ostaa ne sitten sulta pois, koska yhdet ostoskärryt mä tarvisin. Enempää mä nyt en mene paljastamaan. Täältä löytyy toi BSE:ssä ollut 125 YX. Tää on ihan käyttämättömänä pölyn peitossa. Tää piti mennä tonne Enskan mankiin, mistä hajos se vaihelaatikko, kun Enska siirtyi kevarilla ajamiseen, niin siitä piti tehdä suljetulla alueella semmonen stunttimopedi, mutta no, tiedätte, että mulla on projekteja niin paljon, niin kaikki ei kerkeä tekee loppuun. Mutta tän koneen mä ostin 2017 lopussa, muistaakseni, jos sen on ihan väärässä, ja se on ollut aika monessa menopelissä,
ollut Mankissa tuossa Riftrikeissa ja vähän kaikkialla. Käviks se Mönkkärissäkin jossain välissä? En ole nyt ihan varma. En kaikkea ulkoa muista, mutta moottori mulla olisi valmiina. Eli 125YX. Tää on ihan manuaalinen kone, eli vapaa on alhaalla ja nelivaihetta ylöspäin. Sillä on ihan toimiva, on hyvin puristuksia ja näin. Kaasari vaan pitäisi jostakin etsiä siihen, mutta sehän nyt on aika pieni ongelma. Eli ei mitään ihmeellisempää tällä kertaa. Eli halusin vaan vastata videon muodossa, että mitä BSL kuuluu. Se on vielä olemassa. Mä en ole sitä ainakaan vielä myymässä. Katsotaan sitten, kun sitten tekee Riftrikeen, että onko mitään syytä myydä sitä. Mutta periaatteessa voisi vähän tätä kalustoa vähentää. Toi nyt ei paljon tilaa vie, kun se on noin pieni mopo. Mutta siinä on kuitenkin ihan toimiva keula ja näin laakerit pitäisi vaihtaa ja tuommoista muuta pientä. Mutta Riftrike, se olisi kyllä aika jees, niin voisi hallin pihalla ja te joskus viedä vaikka mökillekin asti tuon vehkeen. Niin olisi aika hauskaa päästä talvella vähän luisuttelemaan ihan suljetulla alueella. Vai mitä olette mieltä? Laittakaa kommentti tuonne videon alapuolelle, että haluatteko nähdä Riftrike-videoa ja toisaalta te haluatte joka tapauksessa ihan samasta. On kyllä tulossa jossakin välissä, mutta toistaiseksi nämä osat lähtee tuonne hyllyyn säilytykseen.